Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa perjantaita. Eli perjantai-parlamentti. Ja tosiaan vaikka tuossa kuvakkeessa on kahvia, niin mä join jo ennakkoon kahvit, että nyt syödään tämmöistä puilun tuhti makkaraa. Vähän kuumaa. Eli tuossa mä eilen söin yhden tämmöisen niin kuin kylmänä, testasin ja tämä on nyt lämmitetty airfryerissa, että ehkä tosiaan lämpimänä tämä on hieman parempaa. Joo, tosiaan mukavaa perjantaita ja iltapäivän lähetys ja jalkapalloa tuli eilen katsottua sekä aamulla, ja tänään katsotaan lisää. Kuuma. M-potkupallosarja myöskin käynnistyi ja kohta käymme läpi, miten meni. Itsellä nyt ainakin käynnistyi loistavasti, mutta se ei ole ainut syy, miksi sitä läpi käydään, vaan katsotaan, miten siinä kävi. Ja tuo vakio veikkauksessa, niin 2 ensimmäistä kohdetta on jo oikein, ei puutu enää kuin 18. Eli Meksiko voitti Etelä-Afrikan 2-0, oli mutta aika hyvä peli. Ja sitten Etelä-Korea Tšekin, ja Tšekkiä meni salusjohtoon, mutta Etelä-Korea sitten nousi sieltä voittoon. Ihan hyvä niin, koska minulla oli varma ykkönen siinä. Kyllä ensimmäinen ajatus oli, kun mä katsoin tätä vakiota, eli Meksiko, Etelä-Afrikka meni oikein, ja sitten mietin toinen kohde on Etelä-Korea Tšekki. Ja Tšekki meni johtoon, niin mä ajattelin, että jaha, pudottiin toiseen kohteeseen jo. Hyvä, ettei ensimmäiseen. No joo, se kuitenkin kääntyi sitten ykkösen. Ja tosiaan kohta käydään tuo M-Fantasu tilalle läpi. Mä syön tässä nyt tämän makkaraa ensin. Ja tosiaan 15 joukkuetta tuli mukaan ja liittyminen ei enää onnistu. Että mä en ota jälki-ilmoittautuneet mukaan, eli mennään sillä, ketkä sinne ajoista tuli. Ei ollut monivetoa mikään. Mulla oli toivon jalkapallon vakio 3,20 € maksoi ja tässä on 20 kohdetta. Eli tässä on ilmeisesti ensimmäinen kierros jalkapallossa. Tuonne hienoja otteluita. Mua vähän häiritsi tuossa muuten, kun mä katsoin kaksi asiaa häiritsi, kun mä katsoin jalkapallopeliä. Toinen on se, kun siinä oli ne aloitusseremoniat, toki ne pitää olla, mutta sitten kun niin kamera esitteli pelaajia, niin kamera kääntyi liian usein katsomaan. Mun mielestä niin kuin yleensä jalkapallopelissä pitäisi mennä sille hienosti pelaajien edestä. Kamerat näkisi, ketä on mukana. Nyt se jäi arvailuksi. Toki tuolta livevedosta sai katsottua, ketä on mukana, mutta olipa huonosti toteutettu. Se yleisö ei ole silleen tärkeä tuossa kohti kuvata aloittaessa. Toki pelin aikana voi olla, mutta tuossa kohti niin kuvattiin ihan liikaa yleisöä. Se oli semmoinen, mikä kyllä oikeasti vähän ärsytti. Mä sanoin jo sitten yhdessä kohdassa, että kohta näkyy, kuka tuo seuraava pelaaja, niin silloin käännettiin taas katsomaan. Alkukuvaus ainakin oli huono.
Ja toinen huono puoli oli sitten tämä MTV-palvelu, se 2 kertaa pätkäsi aika pahasti, eli ei toiminut ihan niin kuin mutkattomasti. Varmaan siellä lähetyspäässä on ruuhkaa, mutta siitä huolimatta kai se pitäisi ennakoida noita, jotka myy näitä palveluita. Mutta ehkä tänään sitten on parempi. Molemmissa peleissä meinaa teki saman, että se pätkäsi sen lähetyksen. Ja siitähän mitään turha palautetta antaa, koska se on aina käyttäjän vika, jos tämmöistä sattuu. Näinhän se menee. Noin. Siinä on syöty huilun tuhti. Tämä on vähän makuasia tietysti. Mun mielestä kyllä nämä halvat grillimakkarat on parempi, kun siinä on enemmän jauhoa, niin se maistuu paremmalta, mutta nämä on näitä. Olikos Mikaelilla moniveto vetämässä? Onhan se tietysti, jos makkarassa, kun tämä on aika lihaisa makkara, kun on niihin jauhomakkaroihin tottunut, niin vähän silleen tuntuu odota, mutta kyllä kai se menee. Hieman näköinen lähetys tökkii taas vaihteeksi, se nyt ei ole mikään uutinen. Pannaanko toista yhteyttä peliin? Jos se siitä nyt johtuu, en mä tiedä. Ai, sulla oli moniveto, petti heka kohde. Okei. Se on tyypillistä, se on niin tyypillistä. Sama vika se täälläkin usein on. No olkoon nyt näin, ei tällä nyt niin iso merkitys. Joo, aika usein sama homma, että eka kohde jo menee pieleen. Monesti vakioveikkausta mä pelaan, niin mulla on joku määrätty kohde. Mä ajattelen, että toi nyt on Seinävarma 1 vaikka, niin mä laitan sen. Ja sitten kun alkaa pelit ja mä seuraan, niin 10 minuuttia kun on pelattu, niin se on se toinen joukkue tehnyt jo maali, jos ei 2. Että näin se menee aika useasti. Että miten se on mahdollista? No, kun ei tiedetä eikä osata, siitähän se johtuu. Mutta katsotaan nyt, muistakaa muuten yläpeukkuja nyt lähetykseen niin helvetisti. Ei tämä toki nyt ole paljon näin päivällä katsojia, mutta kai jokainen yläpeukku on ansaittu. Ja katsotaan täältä, miten menee. Eli FIFA World Cup potkupallosarja. Ja me saimme tähän mukaan 15 joukkuetta, mikä mun mielestä on helvetin hyvin kyllä. Ja tosiaan tästä, jos lähdemme kärkeen, niin kärkeen tuli yllätysjoukkue, eli Rautarunnari, 29 pistettä. Mullahan oli siis kapteenina Jimenez, koska se on mulla ollut joskus tuolla Premier Fantasuskin kapteeni, sen takia laitoin sen ekaan peliin, ja sehän toimi. Sillä olisi ollut paikka kyllä tehdä toinenkin maali. No joo, Rautarunnari sai 29 pistettä ensimmäisestä päivästä, ei ensimmäisestä kierroksesta, vaan ensimmäisestä päivästä. Ja toisena on ei-rehti. Eli se tarkoittaako se, että hän ei ole rehti vai mitä se tarkoittaa? No, se on sivuseikka. 20 pistettä. Eli hänelläkin oli ihan hyvää settiä. Oliko hänelläkin Jimenez muuten? Oli, joo, Jimenez. Vaikka ne lausuu sen Jimenez, kun se on espanjaksi, lausutaan H:na, mutta kun asutaan Suomessa, niin sanotaan Jimenez. Nytkö saako pyörittää tätä? Ei näköjään kestä nyt toi nettiyhteys tuossa, kokeillaan vähän muutella.
On se kyllä. Tuo Elisa on kyllä aika paska suomeksi sanottuna. Noin pieni hetki, mä vaihdan yhteyttä. Katsotaan, jos se alkaisi pelittää paremmin. Vaihdettu. Toivottavasti nyt pelaa paremmin. Katsotaan. Tämä on kyllä ainainen probleema nämä yhteydet. Että kyllä nykyaikana kun ollaan, niin ei pitäisi näin olla. Mutta niin se vaan on. Joo, toivotaan, että se nyt toimii. Ei tässä ole pitkä katkos voinut tulla, kun mä heti saman tien laittan, mutta katsotaan nyt sitten. Tämä on omalla tavalla ärsyttävää kyllä, kun aloitat lähetyksen ja sitten tulee näitä yhteysongelmia melkein heti. Niin tämä ei ole mitään ensimmäistä kertaa. Katsotaan nyt lähtee. Ilmeisesti toimi koko ajan. No niin, hyvä. Jotain meni hyvin. Mulla ei ole sitten latinkia tuohon puhelimeen, mutta kyllä kai se kestää 79% oli. No niin, käydäänpä uudestaan tämä läpi, kun tässä tuli tämä pienoinen katko. Hetkinen, katsotaan vielä, että jatkuu se. No niin, jatkuu se. No niin. Eli kun tuli tuo pienoinen katko, niin otetaan uudestaan. Eli siis FIFA Fantasu kilpailussa niin Rautarunnari sai 29 pistettä, toiseksi eniten sai Ei-Rehti 20 pistettä ja kolmanneksi sai FC Pokosta eli uistelija. Ja katsotaan, mitkä uistelijalla oli joukkueena täällä. Mistä nämä Varku etsi toi, Meksikon puolustaja. Eli hyvät pisteet tuli Pokostalle sieltä. Ja sitten neljäntenä on Kulmalippu, 14 pistettä. Katsotaan se vielä, mistä hän otti pisteitä. Sitten onkin aika vähän noita saamisia. Maalivahti, 14. Hyvä, hienosti oivallettu toi. Meksikon maalivahti laittaa peliin. Hieno oivallus kyllä. Sitten on vielä seuraava. Tässä ei muuten saanut kuin 5 joukkuetta pisteitä. Eli Rautarunnari, Ei-Rehti, FC Pokosta, Kulmalippu ja erittäin hyvin sanottu on ottanut 2 pistettä ja katsotaan mistä hän on ne haalinut. Eli Adamsilla. Etelä-Afrikan Adamsilla on ottanut aika hurja valinta joukkueeseen. Mutta tämmöistä tämä on. Ja eli siinä oli 5 kärki ja sitten on 0 porukkaa, eli Fots 1993 0 pistettä, Kirkkonummen Hurjat, Katja siellä 0 pisteellä aloitti, FC Santaholma aloitti 0 pisteellä, mikä ei varmasti ollut yllätys. Eetu aloitti myöskin 0 pisteellä, mikä on pienoinen yllätys kyllä, että yleensä Eetu on ollut kärppänä. Sitten täällä on 25 Edu 0 pistettä, Saksala BK 0 pistettä, Jalkapuujalat 0 pistettä, Pallopundit 0 pistettä, AC Joulu 0 pistettä ja Webhotellimies 0 pistettä. Eli tämmöinen on alkupäivä, ei alkukierros, vaan alkupäivä. Päivän lähtö tässä. Toimiiko tämä yhteys nyt hyvin, että tässä oli vähän yhteysongelmia taas vaihteeksi. Niin piti laittaa tuon puhelimen kautta, kun ei tuo Elisa tunnu nyt toimivan missään paikassa.
Mulla muuten tuo puhelin taas vaati päivityksen. No okei, mä otin päivityksen puhelimeen. Mä ajattelin, että on se hyvä väli päivittää. Niin se työsi mulle semmoisia sovelluksia, mitä mä en halua edes käyttää. Kaiken näköistä peliä ja muuta tuli tuossa lisukkeena. Sitten meni siinä 10 minuuttia, kun poistelin niitä puhelimesta. Että kyllä on naurettavaa touhua tämä päivitys, koska entisaikaan tämä päivitys oli silleen, että sillä puhelimen ongelmia, virheitä korjattiin ja käyttöjärjestelmää. Nyt päivitys tarkoittaa sitä, että sulle tulee kaikennäköistä tyhjänpäiväistä sovellusta sinne puhelimeen, mitkä vie akkua ja tilaa. On kyllä aikamoista touhua. Mun mielestä toi on jopa käyttäjän kusettamista. Ja sitten sama kuin tuossa DNA:ssa on se, että huoletonta käyttämistä, niin mulle tuli taas puhelu jostain Kolumbiasta, vai mistähän tämä oli. Eli aika paljon tullut Saksasta ja Kolumbiasta ja Uruguaysta ja niin edespäin. Tämmöisiä hienoja puheluita. Varmaan ollut tärkeitä puheluita, mä epäilen näin. Mutta estot toki laitan heti. Mä laitan kaikkiin numeroihin, joita mä tiedän, niin suoraan estot. Mutta DNA, tämä nettivarma juttu niin, tai tämmöinen, niin mä en tiedä miten ne päästään läpi, koska ne näkee, kun tulee jostain Karibialta vaikka puhelu tai jostain mistä liian, niin kyllähän se arvaa heti, että se ei ole oikea soitto. Eli semmoista palvelua ei noilla ole, jollain saattaa olla, mutta yleensä näillä teleyhtiöillä ei ole semmoista palvelua, että voi estää kaikki ulkomaan soitot. Koska esimerkiksi mä en tarvitse ulkomaat yhtään mitään soittoja, en mistään. Jos mä menen lomalle sinne, niin mä oon siellä paikat ja kaikki hommannut valmiiksi ja niin edespäin, niin mulla ei tarvitse kenenkään sieltä soitella eikä laulellakaan. Eli periaatteessa semmoinen palvelu voisi olla vain yksi napsautus puhelimessa, niin ei ole ulkomaan puhelut. Sitten jos on vaikka jossain reissussa, niin silloin voi hetkeksi vaikka ottaa puhelut vastaan, jos on joku hotellijuttu tai tämmöinen. Ja tämä ei olisi mitenkään vaikeaa näiden teleyhtiöiden laittaa tätä palvelua, mutta mä en tiedä miksi ne halua. Ehkä siellä on sitten oma lehmä ojassa. Ja nythän tuo Elon Musk on pannut tämän, mikä putiikki se nyt on, niin pistänyt pörssiin. Eli sinne vaan rahaa menemään, jos halua on. Muistatteko, kun mä kerroin tässä lähetyksessä silloin, kun oli tämä akkujuttu, kun ne lupaili kauheita tehoja huhtikuussa ilmestyä moottoripyörällä eka ja niin edespäin, niin mähän sanoin heti, että se on huijausta, ei se voi pitää paikkaansa. Semmoinen pikku putiikki ja nythän on tutkittu sitä ja hutkittu, niin sehän on selkeää, ettei se pitänyt paikkaansa. Toivottavasti ette menettänyt rahojaan, että noi on kyllä morjesta vaan Aki. Aki pistää Bosnialle rahat Kanadaa vastaan. En usko kyllä. Tai no voithan se laittaa, mutta mä en usko kyllä, että se Bosnia-Herzegovina voittaa. Sehän on lähinnä Suomen tasoinen joukkue. Niin katsopas nyt vakioon, niin siihen ei tommonen käy, koska mulla on varma ykkönen tuossa vakiossa. Kova veto. Paljonko meinaat vetästä menemään? Katsotaan tuolta, mitä olisi kerroin. Ei kuulosta kyllä voittolapulta, mutta enemmän mistään mitään ymmärräkään, pitää sekin muistaa. Pitkä veto. Joo. Kyllä tämä on mennyt tämäkin sivu niin perseelle. No täällä olisi Bosnia-Herzegovinalle, tai onko se Bosnia-Herzegovina pelkkä Bosnia, en mä tiedä. Niin 4,75 olisi kerroin. Joo, 4,75, 15 € laitoit, niin sehän on, kuulostaa tililtä. Hetkinen, katsotaan tarkkaan, mitä sä saat sille. Huomioitko sanoin, mitä sä saat sille? Katsotaan täältä. Tänin kuva pamahti tähän ruudulle, kun rupesin katsomaan. No,
Hyvähän se on, että Danin kuvakin näkee välillä. Mulla on taas laskuri jossain piilossa, en tiedä missä. Se aina vaihtaa paikkaa. Mulla oli jo toi päivitys, niin olisiko tuolla laskuri? Tuolla on. 4,75 kertaa 15, niin sehän olisi 71,25 €. Ei huono, ei huono. Juhannusnakit ja vissyt, joo kyllä, siinähän se on se juhannusrahat, mutta mä en itteen jaksa kyllä uskoa. Katsotaan mitä täällä, sanottaisiko täällä mitään tuosta. Mihin toi perustuu, onko se vaan musta tuntuu vai onko se panna ennakot ja sitten Kanada ja Bosnia-Herzegovina kohtaavat toisensa. Molemmat joukkueet ovat tällä hetkellä vahvassa vireessä. Kanada tappiot on 5 edellisessä ottelussa 2 voittoa 3 tasapeliä. Bosnia-Herzegovina myös tappiotta viimeisessä 5 pelissä 2 voittoa ja 3 tasapeliä. Nyt täytyy kyllä tekoilut kysyä täällä. Otetaanpa tekoälyn mukaan keskusteluun. Tai toki toi vastauskin oli tekoälyllä, mutta. Voitko kertoa, mitkä on jalkapallojoukkueen Kanada ja Bosnia-Herzegovina viimeiset 5 peliä? Tässä ovat miesten maajoukkueiden viimeisimmät ottelut. Kanada Irlanti 1-1 6.6.2026. Kanada Uzbekistan 2-0. Älä kerro päivämääriä, kerro vaan pelkästään ottelut ja tulokset. Tulee liian pitkään muuta. Kanada Irlanti 1-1. Kanada Uzbekistan 2-0. Kanada Tunisia 0-0. Kanada Islanti 2-2. Kanada Guatemala 1-0. Bosnia-Herzegovina Panama Bosnia-Herzegovina 1-1. Bosnia-Herzegovina Pohjois-Makedonia 0-0. Bosnia-Herzegovina Italia 1-1. Rangaistuspotkut 4-1. Wales Bosnia-Herzegovina 1-1. Rangaistuspotkut 4-2. Itävalta Bosnia-Herzegovina 1-1. Nyt täytyy Aki kyllä sanoa, että sä oot jäljillä. Onhan tuo Bosnia-Herzegovina ollut paljon kovemmat vastukset. Italiaa vastaankin tasapeliä voittanut rankkarikisassa 4 maalia tehnyt. Että kyllä mä nyt melkein sanoisin, että helpot juhannusrahat nyt otetaan Bosnia-Herzegovina. Joo. Mikael mennään Argentiinaan taas mitalijoukko. Ei voi vielä tietää, täytyy ensimmäiset pelit katsoa. Eli kyllä mä sanoisin, tuo Meksikon eilinen peli, niin olihan se aika. Toki ei Etelä-Afrikka ole kovin kummonen vertailukohde, mutta tietysti hyvä joukkue putoaa aina huonomman joukkueen tasolle, huonompi ei nouse hyvän tasolle. Niin mä taidan kyllä ottaa, Aki, tämän sun pelivihjees huomioon tänään. Toi 15 € voisi olla kyllä ihan hyvä laittaa tuohon Bosnia-Herzegovinalle. Silloin on ollut kovemmat vastustajat. Toki Kanadalla on toi kotietu, mutta vaikuttaako se niin paljon? Perhana toi mun pelissä on vaan Kanada, mutta jos toi menee 3,20 lappu yhdestä kohdasta pieleen, niin katsotaan muuten yksi juttu tästä. Kun vakioveikkauksessa on 20 kohdetta, niin mitkä ovat voittoluokat siinä tapauksessa? Kun vakioveikkauksessa on 15-20 kohdetta, voittoluokat määräytyvät parhaan löytyvän tuloksen mukaan.
Voittoluokkia on 4. Paras löytyvä tulos. Paras löytyvä tulos 1. Paras löytyvä tulos 2. Paras löytyvä tulos 3. Eli periaatteessa 17 oikein voi jopa voittaa, niin ei toi sitten toi Kanadan matsi siinä pahin. Ai Hakisa, kiitos, sä lähtit listiin. Ei, en tietenkään. Tämä on siis hyvä vihje ja tämä on täysin 100% oma päätös, mutta mä katsoin noita aikaisempia peliä, niin toi voi olla kyllä aika hyvä veto. Siinä olisi juhannus. Toki mullahan juhannuksena, kun mä en käytä alkoholia niin, ja makkara on kaapissa, niin mullahan ei ole juhannuksesta mitään kuluja kyllä. Et siinä mielessä. No ainahan sitä jotain kuluu. Kyllä mä käyn tuolla vähän ajelemaan ja katsoa noita juhannuskokkoja tuolla tavalla, mutta käytännössä niin ei ole juhannuksesta kuluja, et tarvis. Mutta toi kuulostaa niin hyvät pelit kyllä, että nyt toi täytyy panna tonne taas. Meinas tökätä tää yhteys. Tää on niin herkkää tänään perjantai. Aki sanoi, että et siellä saanut Suomen finaalin kiinni. Mä sain kaikki pelit melkein kiinni, mitä mä pelasin tuohon jääkiekkoon. Eli 2 tulosvetoa meni pieleen, missä oli 4 euroa panoksena. Mutta kaikki muut mä sain kiinni, mitä mä pelasin. Eli sanotaanko näin, että voisi uskoa, että joku jääkiekkotietäjä, mitä en todellakaan, en mä tiedä pelaajien nimikään. Niin mutta jotenkin musta vaan tuntui siltä. Ja nyt tämä Aki, kun sanotaan, niin musta alkoi tuntua samalta, että pelataan Bosnia-Herzegovinaa. Sittenhän toi mielenkiintoinen kohte, myöskin toi, kysytäänpäs tämäkin tekoja. Voitko kertoa maajoukkueiden USA ja Paraguay viimeiset 5 ottelua? Päivämäärää ei tarvitse kertoa, mutta tulokset. Tässä ovat miesten maajoukkueiden viimeisimmät 5 ottelua ja niiden tulokset. USA, Saksa 1-2. USA, Senegal 3-2. USA, Portugali 0-2. USA, Belgia 2-5. USA, Uruguay 5-1. No siinä on aika kova tulos. Paraguay, Nicaragua 4-0. Marokko, Paraguay 2-1. Kreikka, Paraguay 0-1. Meksiko, Paraguay 1-2. USA, Paraguay 2-1. Eli USA on voittanut Paraguay viime pelissä. Milloin toi pelattiin toi USA-Paraguay ja miten siinä meni? Kumpi teki ensimmäisen maalin? Tuo mainittu USA:n ja Paraguayn välinen ystävyysottelu pelattiin 15. marraskuuta 2025. Ottelu päättyi USA:n 2-1 voittoon ja pelitapahtumat etenivät seuraavasti. Ensimmäisen maalin teki USA:n Giovanni Reina jo ottelun 4. peliminuutilla, joissain tilastoissa merkitty 3. minuutille. Paraguay tasoitti pelin nopeasti 1-1 Alex Arsen maalilla 9. minuutilla. Ottelun ratkaisu nähtiin toisella puoliajalla, kun USA:n Folarin Balogun viimeisteli 2-1 voittomaalin 71. minuutilla. Lisäksi Paraguay pelasi ottelun lopun vajaalla, sillä Omar Alderete sai punaisen kortin aivan ensimmäisen puoliajan lopussa. Eli Paraguay pelasi vajaalla toisen puoliajan ja silti vain 2-1, että ei toikaan itsestäänselvä Aki ole toi USA-Paraguay. Eli jos siinä sitten olisi, jos siinä olisi innoissaan, niin sitähän voisi pelaa 2-2 siinä. Siinä olisi sitten, jos joulullekin vähän rahaa. Katsotaanpas nyt sitten. Jo 4-7, Paraguaylla 3,9. Joo, se on aika kovat vedot.
Mutta onko se sitten liioittelu? Haki sanot vaisto kuin kissa. Joo, tää jostain syystä taas tää Satti niin tekee sellaista, että pistää tarkistukseen kaikki viestit, että voi helvetti sentään. En tiedä mistä johtuu. Mun täytyy jossain kohti katsoa noita asetuksia, onko siellä liian tiukat säännöt. No toisaalta ei sitten iso haitta tuossa ole, mutta vähän ihmetyttää kyllä. Olitko saakin mukana tuossa maailmanmestaruus Fantasy-pelissä? Joo, et ole. Okei, joo, USAlla kotikenttäpaineet, mutta voi siitä olla kyllä sit henkistä hyötyykin. Trump istuu katsomassa, niin Elon Musk, niin tuleehan siitä jo paljon pouta. Kyllä toi USAssa varmaan erilainen show, kuin jos olisi jossain takahikiä pelikentällä toi peli, niin varmaan on aika erilainen meininki. Mutta toi kyllä kuulostaa nyt hyvältä pelikohteelta toi Kanadan Bosnia. Toki se on vastoin mun vakiolappua, mutta se on sitten, ei voi mitään. Taidan ottaa syvälliseen harkintaan. Sittenhän olisi vähän eri jännitys tuohon peliin. Tasapeli, mutta ei tietystikään kumpaakaan peliin. Tuossa voisi USA Paraguayssa käydä tasapelikin aika hyvin. Tuossa muuten mä tein tekoälyllä tuon aloituskuvan, niin mä laitoin, että se on äijäparlamentti, että sitten laitoin oman naamankuhon siihen selostaa innoissaan, eli niin kuin parlamentissa, niin mun mielestä teki toi kuva siihen, sitten siihen pyysi, että yksi henkilö on nainen, niin se teki mun mielestä vähän liian niin kuin, sanotaanko vihaisen näköinen kuva, en mä semmoista hakenut, mutta mä en jaksanut sitä muokkaa, eli no se nyt olla tuommoiset. Siinä ei ole mitään tämmöistä muuta niin kuin ajatus tuossa aloituskuvassa, kuin että se on unionin paarissa on äijäparlamentti, missä on yksi nainen, mutta tekoäly keksi loput siihen ja antaa sen olla noin, että en mä nyt tule sitä muuttaa. Tekoälyn kanssa on vähän silleen, kun se tekee kuvan, niin sitten jos siinä rupeaa hiomaan yksityiskohtia, niin se välivetää sen kuvan sitten pystyasentoon. Pitää aina muistaa se vaakatasoinen kirjoittaa. Lisäksi se saattaa muuttaa kokoonpanoa sitten, että kuva ei näytä enää niin hyvältä. Eli mun mielestä se teki tuon aloituskuvan aika hyvä, vaikka se tunnelma vaikuttaa siinä vihaiselta, mitä ei ole haettu. Tekoäly on näin mieltänyt sen, mutta tekoäly tietää paremmin. Enhän mä mistään tiedä mitään, enkä mä ymmärräkään. Tekoäly varmaan ymmärtää ja tietää, en tiedä. Siis mulla on vain järjestelmä. Siis tää on 3,20 € järjestelmä. Et nyt on Aki törsätty kyllä vakioveikkaukseen. Eli 3,20 €. Ruhtinaalliset. Ja tää on 32 riviä. Tässä kävi periaatteessa vielä sillä tavalla, kun mä tein tämän rivin. Mä ajattelin, että on 25 senttiä rivi, koska en mä nyt sitä nähnyt sillä tavalla mistään. Tai olisin toki nähnyt, mutta mä oletin, että se on 25 senttiä. Ja sitten kun mä menin maksamaan, niin olihan se yllätys, kun se oli vain 3,20. Muuten olisi ollut 8 €. Eli tässä tuli jo 5 € säästöä. Ja vettä vaan sataa. Joo. Katsotaan, mitä täällä sanotaan. Tämän mukaan kyllä ei satelisi. Vasta 3 jälkeen, mutta kyllä tuonne kun katsoo, niin vettä tulee.
Ei ihan nyt säätiedotus pidä paikkaansa. Joo, 10 senttiä oli arvo. Ja mä muistelin, että kun vakiossa yleensä on 25 senttiä, niin mä ajattelin, että tässäkin on, mutta eipä ollut. Onhan tässä tietysti, että tässä on 20 kohdetta. Ja onko tässä nyt mulla mitään oikein yllätyksiä? No jos toi Paraguay nyt voittaa, niin siinä mulla on 2. Eli pitäisikö mun lähteä kuitenkin unohtaa tämä Bosnia-Herzegovina ja lähteä pelaamaan Paraguayta varmaksi tuossa? Siinä on melkein yhtä hyvä kerroin, ei toki aivan yhtä hyvä, mutta melkein yhtä hyvä. Ja silloin se sopisi mun pelilappuun. Ja se olisi hyvä yllätys tuohon niin riviin sitten tuo Paraguay. Ja sitten mitäs tässä muuta? Brasilia, Marokko, mulla on se 1 risti, eli Marokolle annettu tasapelimahdollisuus. Ja muutenhan tämä menee ihan Skotlanti, Turkki, Saksa, Hollanti. No sitten on noin pari ristiä, Norsunluurannikko, Ecuador ja Ruotsi, Tunisia. Siinä mulla on ristit, eli jos ne pitäisi, niin se olisi hyvä. Aki, sä oot mennyt omalla kissanvaistolla, kannatan. Joo, niin se on. Sitten 13 on Espanja, Kap Verde, Belgia, Saudi-Arabia, Iran, Uusi-Seelanti, risti 2. Siinä on pientä yllätystä haetaan. Mut muuten tämä on aika, Argentiina, Algeria 1 risti, eli siinä on tietysti seuraava, mutta muutenhan tämä on peruslappu, ettei tällä 17 saa muuta kuin, no ei siis saisi kiitosta. Mutta jos me uskottaisiin kuitenkin, että Kanada voittaisi ja Paraguay voittaisi USA. Tämä voisi olla tämä kissanvaisto tässä kohti, että ei lähdetä pelilapun vastaisesti pelaamaan. Vaikka kyllä se kiinnostaa, kun mä katsoin aikaisemmin pelit, niin. Siinähän voisi muija täällä vahvistaisi 20 lapun ja laittaisi 10 tuolle Bosnialle ja sitten laittaisi, tai 5 tuolle Bosnialle ja 10 laittaisi sitten tuolle Paraguaylle ja sitten yhteispeliin laittaisi sen lopun 5. Niin, tai 15 voisi päästä samalla, kaikki variaatit pelas 5. Niin. Eli Bosnialle 5, Paraguaylle 5 ja sitten Bosnia-Paraguay yhteispeli 5. Sillä saisi jo aika hyvin kyllä. Sillä pääsisi toista yli 70 juhannossa. Joo. Liikaa kun miettii, niin ei tule mitään peleistä, jää pelaamatta. Näin se meni. Niin ja muistutus, katso jälkikäteenkin voi lähetystä kommentoida, mitä mieltä olette näistä pelikuvioista ja niin edespäin ja niin päin pois. Mutta jos mietitään maailmanmestaria tänä vuonna, niin kyllä mä oon sitä mieltä, että se on Espanja. Vaikka mä olen pitkäaikainen Saksa-fani ollut ties kuinka kauan, niin kyllä mun täytyy nyt sanoa, että se on Espanja. Toki Portugalilla on maailman paras jalkapalloilija Ronaldo, mutta riittääkö se sitten? Osaako ne portugalilaiset syötellä sille tarpeeksi, en tiedä. Mutta mä en usko Argentiinaa, kun se Messi on siellä mukana, niin ei se kyllä. Se sotkeutuu omiin jalkoihinsa. Ei siitä ole pelaajaksi. Ja sitten jotkut uskoo Ranskaa ja Katjallahan oli muuten kapteenina Haalandi, eli Katja uskoo Haalandiin, mutta mä en tiedä Norjan joukkueesta muuten, että pystyykö ne syöttämään Haalandille samalla kuin City on tehnyt, en tiedä. Ei Haalandi varmaan kyllä MM-kisoissa loista, mutta ainahan voi erehtyä. Aki sanoi, että Englannin kirous jatkuu 66. viimeinen mestaruus. Joo, sehän on, Englannilla on Kane ja Saka, ja ei siellä oikein ole nyt semmoista niinku uutta tähteä. Nämä on jo vanhoja pelaajia, nämä Haalandit, vaan toi Kane ja toi Saka ja mitä siellä muita nyt on. Niin ei ole oikein sellaista uutta räjähtävää sukupolvea tulossa Englantiin. Että kyllä se kestää vielä odottaa, mutta 4 vuoden päästä voi olla, milloin seuraavat kisat on. Vai onko ne 6 vuoden päästä? Miten nuo MM-kisat muuten on?
Mun mielestä jääkiekoskin on typerää, että on joka vuosi MM-kisat. Ne pitäisi olla niin kuin ehkä 4 vuoden välein, niin siinä olisi enemmän niin kuin potkua koko kisoihin. Mä katsoin tuossa jonkun telkkariohjelman, siellä oli näitä niin sanottuja asiantuntijoita, ja ne oli kovasti sitä mieltä, että joukkueet on liikaa tuolla MM-kilpailussa. Ja mä oon kyllä sitä mieltä, että se on maailman suurin urheilutapahtuma, toi MM-jalkapallo. Niin kyllä siellä saa niitä joukkueita olla, koska maailma on aika iso. Eli jos liikaa karsitaan alussa, niin sitten siellä pelaa aina ne samat. Et nythän siellä on vähän vaihtelua kuitenkin, vaikka ei se vaihtelu tarkoita siihen, että ne pärjäisi siellä, mutta onhan se mun mielestä kiva, että tulee tämmöinen kuukauden kilpailut kesällä, niin saa toljottaa. Mä katsoin, että tässä Ideaparkissahan olisi muuten tuolla urheiluputket sportissa, niin siellä olisi Espanjan maajoukkuepaita. Muutama oli vielä jäljellä. Mutta 54 €, niin on se vähän liian kova hinta. Muuten kyllä, jos olisi ollut joku 30 paita, niin olisin käynyt hakemassa, mutta toi 54 €, niin on se nyt vähän liikaa. Mitäs mieltä olet, Aki, onko se 54 €? Sitten voisi lähetyksessä pitää niin Espanjan paitaa. Enkä mä voi sanoa, että nyt jos tulee pitkä veto kiinni, niin aina Espanjan paidan, kun voi olla, että niitä enää sitten ole. Mulla oli silloin yksi vuosi, tästä on aikaa, pari vuosikymmentä sitten, vähän reilukin, niin mulla silloin oli MM-kisat, niin mulla oli Brasilian ja sitten Saksan pelipaita oli. Silloin oli edullisempia, paljonkin edullisempia. Oliko mulla muita? Saksa oli ainakin ja Brasilian pelipaita. Joo, ne nyt oli ainakin. Ja oli se kiva tunnelma pitää sitä päällä, kun katsoi peliä. Silloinkin tuli aika paljon katsottua pelejä. Katsotaan muuten, miten nuo pelit nyt menee. Eli joo, sitten seuraavat pelit tulee, Kanada tulee tosiaan 10 tänä illalla TV2 tai 1, no kuitenkin. Hakisat on liikaa 34 € sopiva hinta. Mä oon samaa mieltä, että se olisi semmoinen kohtuullinen. Mutta sitten tulee sen jälkeen USA Paraguay tulee 4 aamuyöstä, ei pysty katsoa. No sitten Qatar Switzerland tulee 10 lauantaina. Niin en mä usko, että mä sitä katon, ei toi oikein sytytä toi Sveitsi, Qatar, ei ehkä ole semmoinen. Sitten täällä tulee paha, kun sunnuntaina tulee 1 yöllä tulee Brasilia ja Marokko, mikä on pirun hyvä peli. Eli siinä on 2 joukkuetta, jotka niin kuin on hyviä mun mielestä. Marokko voi jopa voittaa ton, mutta tasapeli on todennäköinen. Ja 4 tulee sitten Haiti, Skotlanti. Mutta sunnuntai-aamuna 7 niin alkaa Australia, Turkki. En tiedä, onko katsomisen arvoinen. Ja sitten sunnuntaina tulee hyvin sitten Saksa, Guragao tulee 8 ja Hollanti, Japani tulee iltana vielä. Tuossa mä oon kyllä ihmetellyt Guragao, että ei se tule mulle niin kuin valtio mieleen. Mutta sitten kun katsoo näitä, niin aika paljon yöpelejä. Espanja, Cap Verde tulee 19.00 maanantaina, se on ihan hyvä aika. Ja Portugali, Kongo tulee myöskin 8. Joo, siinä ne sitten on noin kohtuulliset ajat. Katsotaan toi Guragao, mikä se nyt on valtio. Autonomainen maa Alankomaiden kuningaskunnassa, eli sehän on vähän niin kuin Ahvenanmaa.
Joo. Katsotaan paljon siellä on asukkaat, varmaan enemmän kuin Suomessa. Ei ole, 156 000 varmaan, siis vaan. Eli voisi sanoa, että kaikkialaisia valtioita tuonne Ootas mä katon kohta, mä katon ensin, että kerropa Curaçao jalkapallojoukkueen 5 viimeistä peliä. Päivämääriä ei tarvitse kertoa. Curaçaon jalkapallomaajoukkueen 5 tunnettua tai keskeistä pelaajaa ovat. Ei vaan kysy viimeisiä pelejä, päivämääriä ei tarvitse kertoa. Tässä ovat Curaçaon viimeisimmät ja tulevat ottelut. Viimeisimmät ottelut. 30.5.2026. En kysynyt tulevia, vaan 5 viimeistä ottelua. Tässä ovat Curaçaon 5 viimeisintä ottelua. 7.6.2026. Curaçao, Aruba 4-0, ystävyysottelu. 30.5.2026. Skotlanti, Curaçao. Eli Curaçao on hävinnyt kaikki muut, mutta Jamaikan kanssa pelasi 0-0 tasapelin. Siinä on Saksalla helppo ottelu kyllä. Ei paljon joukkue rasittu tuossa pelissä. Tuolla Englanti pelaa ensi keskiviikkona ja iltapeli 23.00, että se on melkein niin kuin katsottavissa. Koska siinä tulee tuo Portugali-Kongo tulee aikaisemmin ja sen Englanti-Kroatia, niin senhän pystyy katsoa, se menee yhteen asti peliyöllä, jos ei tule mitään keskeytyksiä tai muuta. Joo. Saksa tosiaan on sunnuntaina ja Tänään on Kanada ja Bosnia-Herzegovina ja sunnuntaina on sitten yöottelu. Ja iltaottelu, joo. Sunnuntaina tulee ihan kivasti sitten. Aamu 7 voi alkaa katsomaan, jos ei yöllä nyt halua katsoa. Ja tämän kierroksen viimeinen peli pelataan torstaina 5 aamulla Uzbekistan ja Kolumbia. Sitten alkaa seuraava kierros. Katsotaan mitä se... Joo, ja se alkaa torstaina 18.00 Tsekkoslovakia, South Africa. Sitten on Vitserran Bosnia-Herzegovina. Eli noillahan on siis hyvät peliajat. Ja lauantaina on Hollanti-Ruotsi. Missä tämä nyt Englanti on? Englanti-Ghana on sitten 23. päivä. Et kyllä se vähän harvakseen noita pelejä kieltämättä on, mutta ehkä se pitää olla näin. Vai niin se meinaat, että jos Curaçao saa yhden maalin alkuun, jos sellainen veto olisi, laittaisi 50, ettei tee maaliakaan, niin se on hyvin todennäköistä kyllä. Mutta kaiken näköisiä maita. Onko se Curaçao juoma tuolta kotoisin, en tiedä. Hollannin alusmaa joku siirtomaa. Mutta joo, kyllä mun täytyy varmaan viritellä tänään verkot tuohon. Kyllä sitä voisi 5 kokeilla Bosnia-Herzegovinaa ja Paraguayta 10. Ja sitten siitä jäisi 5, niin sen voisi laittaa yhdistelmään. Siinähän on aika täydellinen setti. Eli periaatteessa siinä tulisi toi
Bosnia-Herzegoville tulisi niin 10 panostus kaiken kaikkiaan ja sitten tuolle toiselle joukkueelle tulisi 15 Paraguaylle, mutta periaatteessa 10 saisi sitten jo kaikki pelit takaisin, eli saa nyt nähdä. Nämä on vaikeita asioita tässä kohti vielä. Enkä ne välttämättä helpotu, kun lähtee tuonne kioskille. Mä en netissä pelaa, mä oon poistanut kaikki pelitilit, mä en nettipelaaminen. Se on semmoinen asia, mitä ei kannata harrastaa. Siellä äkkiä niin kun menee fyrkat niin sanotusti Kankkulan kaivoon, kun tulee pelattua enemmän mitä muuten pelaisi. Niin tälleen kun käy kiltisti kioskilla jättämässä lapun ja rahalla maksaa, niin se ei tule pelattua överiksi kyllä. Että semmoista pikkupeliä. Niin kuin tämä vakiokin 3,20, mutta mä olin varannut siihen 8 euroa. Että periaatteessa siinä tuli jo 5 euron säästöä. Onko tänään, katsotaan vielä, mitä tänään uutisointia, onko mitään, mihin voisi ottaa kantaa. En tiedä, tarviiko mun ottaa ja onko siitä mitään hyötyä, mutta näin ollen. Sofia Virta osallistui erikoisjoukkoihin poissa eduskunnasta, just joo. Ja siellä sitten päätä silitetään taas. Erikoisjoukoskin tuntuu, että voittaa semmoiset, jotka on näiden ukkojen suosiossa. Mun mielestä se Robert Helenius olisi pitänyt pudottaa sieltä pois, kun se oli niin huonokuntoinen eikä oikein pärjännyt, mutta silloin yhteistyöyritys tämän yhden näistä kouluttajista kanssa, niin se pysyi niin pitkään mukana. Ei nämä on tämmöisiä. Ja kyllä toi Sofia Virtakin varmaan roikotetaan siihen mukana. Tutkimus paljastaa hurjan luvun suomalaisten alkoholiostoksista. Onko se nyt, kun mä en osta alkoholia enkä juo, niin onko se heti ulkomaisista verkkokaupoista yhtä paljon kuin Suomesta? Tuossa lukee, että tästä koituu valtiolle verotappiot. Ne ei ne sinänsä koidu. Se on vähän sama kuin puhutaan tuosta Temu-ostoksissa, että valtiolle tulee niin ja niin paljon tappiota, niin eihän siinä tullut tappiota, koska mäkään en olisi monta tuotetta tilannut, jos ei Temussa olisi niitä ollut, että niitä ei Suomesta edes saa niitä tuotteita, ei se ole mikään tappio silloin Suomen valtiolle, vaan Suomen valtion tappio on se, että ne ei pidä sellaisia paikkoja, mistä saisi edullisia tuotteita, että joka paikassa rosvotaan kaikki rahat, niin Suomessa ei innosta hankkia, eikä Suomessa ole valikoimaa. Temussa on joka tavaralle valikoimaa. Eli se on se syy, että ei siinä, jos ei tilaa ollenkaan tai sitten tilaa Temusta, niin siinä ei kummaskaan tapauksessa menetetä veromarkkoja. Paitsi siinä tapauksessa menetetään, jos Temusta ei tilaa, niin ei posti eikä matkahuolto saa töitä. Tuli paljon oikein Savonlinna taisi olla, mutta se on niin negatiivinen aihe, mä en viitti sitä ottaa tähän. Eli kun tämä on ilon ja onnen lähetys, niin ei oteta noin negatiivisia aiheita. Joo, tämäkin nämä kaikki klikkiotsikot on niin plus-sanaa. Mikä Gran Canaria kiinni? Mitäs toi nyt tarkoittaa? Joku Paavi Viremaalle, Kanarialle, koko Kanarialle kaikki liikkeet ja muut kiinni. Aikamoista. Meneeköhän Paavi tonne? Tiedätte kyllä minne rannalle. Mutta kyllä tämä on negatiivisuutta täynnä tämä Iltalehti. Kyllä tämä ei ole yhtään sellaista ilo ja onnen uutis. Ehkä se on negatiivisuus kerää katsojia.
Vielä tuo Vita ja Protakin jaksaa mainostaa ja jotkut on vielä sitä ostanut, niin kyllä täytyy hämmästellä, että kaiken näköisiä tuotteita sitä voidaan myydä. Mutta tuossa kuulin vaan radiosta, kun matkalla, niin mainostivat apteekkiin tullut joku tuote, mitä syömällä niin laihtuu, niin mun mielestä toi on myös semmoinen juttu, että apteekki myy kaiken näköistä roskaa. Joskus entisaikoina myy vain lääkkeitä ja muuta semmoista tarpeellista, mutta nykyisin se on täysin kestämätön paikka tuo apteekki. Myydään kaikkea roskaa ihmisille. Ja monesti sairaat ihmiset ostaa näitä viimeiset rahat vielä apteekkarille. Ja apteekkarit voi hyviä olla rikkaita Suomessa ja se on näin. Ikävää se on, mutta se on tätä nykymaailmaa. Harmi aina, kun joutuu apteekissa yleensäkään käymään. Mä aina yritän välttää apteekissa käyntiä. Mitäs mieltä on Taki? Kumpaa pitää enemmän varoa? Näitä netissä, näitä nettihuijaria vai apteekissa näitä työntekijöitä, jotka yrittää sulle myydä kaikennäköistä humpuukituotetta? Niin kumpi on suurempi uhka? Netissähän voi aina laittaa koneen kiinni, jos siltä tuntuu, mutta apteekkiin menee hakemaan jotain lääkettä, reseptilääkettä, niin siellä on koko ajan olet huijauksen, pieni pelko huijauksesta koko ajan päällä. Eli haaskalingot iskee kimppuun apteekissa. Se on kyllä aggressiivisin paikka, missä kaupataan. Aki sanoi, että Iloa, Vesisade ja Nakki vati illaksi ja Bosnia Lapulle. Niin, no joo. Ei paha. Mä en voi ohittaa Paraguaytakaan nyt, koska se on pelannut aika hyvin kuitenkin. Että USA voi olla helisemässä. Meinaatko pelaa vielä tulosvetoa tuohon Bosnia-Herzegovinalle? Eikö ne aika usein ole tuolla MM-kisassa 1-0, 2-0 tuloksia? Aki sanoo, että molemmat susia, niin on. Kun Suomi oli joskus rehellisten ihmisten maa, niin nykyisin täällä on huijareita enemmän kuin tuolla Afrikan maissa. Että kaikki yrittää vaan huijata ja kusettaa. Kauppiaat, valtio, jopa Kela ja niin edespäin. Jossain oli uutinen, että joku pyörätuolessa oleva ihminen niin oli todettu työkykyiseksi. Että nämä on mielenkiintoisia juttuja. Varmaan se voi jotain työtä tehdäkin, mutta se, että palkkaako joku sen, niin se on aika epätodennäköistä. Tuo on mennyt kyllä ihmeellisesti tämä maailma. Mutta rahaa on silti kyllä kaikkein turhaan. Että eihän se rahastokin. Kyllä mä aina kiittelen sitä, että onneksi mä oon näin vanha, niin ei tarvitse tätä tämmöisiä asioita niin pitkään miettiä. Et monille nuorille tämä on kyllä, nuoret osaa luovia, onhan aina osattu. Onhan Suomessa ollut kaikki nälänhätää ja iso viha ja ties mitä. Ja silti siellä on kansakuntainen jotkut luovinut siitä eteenpäin, että näinhän se menee. Se olisi vaan kun nuorena olisi tämän ymmärtänyt, että millainen tämä maailma on, sitä usko semmoisiin niin sanotusti pilvilinnoihin, niin nuorena kun olisi ymmärtänyt sen, niin olisi kovan koulutuksen hommannut ja suuripalkkaisen työn, mutta toisaalta sitten kun miettii, niin mun mielestä mun elämä on ollut aika antoisaa kaikki ne vastoinkäymisiin sitä huolimatta, että se on vähän kaksipiippunen juttu. Olisiko se elämä sitten parempaa, jos olisi ollut joku menestynyt yrittäjä tai muuta, en mä tiedä. Vaikea sanoa. Kyllä mä oikeastaan aika tyytyväinen on, miten on mennyt, vaikka aina jälkikäteen miettiä, jos pitäisi sen kouluun panostaa vähän, mutta ei sitä tullut. Mä oon vielä sitä kansakouluaikaa, silloin uskottiin siihen, että töiden jälkeen mennään vaan töihin, tai siis koulun jälkeen mennään töihin ja sitä kautta kaikki onnistuu, mutta kyllähän sitten tuli varsinkin tuossa 70-luvun jälkeen rupesi tulee se, että ruvettiin vaatain koulutusta. Ja mä en muista missä tämä tuli, niin oliko 90-luvulla laman aikaa vielä enemmän tämä koulutuksella oli merkitystä. Sitä ennen oli työpaikkoihin, niin kuin mä kerroin 80-luvulla, niin kun olit töissä jossain työpaikassa ja sitten kyllästyit, otit lopputulin, iltapäivällä olit jo toisessa paikkaa töissä. Että se oli kyllä omalla tavallaan
Mutta sehän loppui sekin laulu sitten äkkiä, kun pankit lopetti lainaamasta ja niin edespäin. Loppui se 80-luvun huuma. Ja 90-luvulla tuli sitten lama. Näinhän se menee tietysti. Et kyllä siellä oli se sitten se huonompi asiakin. Se pelaa tulosvetoa. Kanada 1-2, maali Bosnia 2-3, 2 eurolla, panos 8 euroa. Okei. Voi olla ihan hyvä peli kyllä. Kyllä mä varmaan laitan yhdelle lapulle tuon Bosnian, mutta en mä tiedä läsnä tulosvetoa. 0-1 voisi tuossa olla hyvä ja pelimuoto. Mutta joo, tunnin höpinät tänään perjantai, eikä tästä kummempaa. Tuli kerrottua tuon FIFA World Cupin Fantasun tilanne ja ensimmäisen pelipäivän jälkeen. Ja jatketaan tämän päivittämistä sitten taas tässä. Ja mukavaa perjantain jatkoa kaikille. Ja kyllä mä lähden tuohon laittaa 5 Bosnialle pelaamaan. Eli uskotaan Akia tässä kohti. Mutta en mä tulosvetoa pelaa, mutta pistä 5 Bosnialle. Katsotaan miten käy. Ja muistahan Aki tämä Paraguay myöskin. Älä unohda sitä. Et mä lähtisin laittamaan toisen 5 Paraguaylle kyllä, että periaatteessa näin. Mutta joo. Katsotaan. Ai K172, monivedon kun onnistuu saamaan kiinni 2 kertaa onnistunut samaan elämään kiinni. Se on hyvin kyllä. Mä en ole saanut kyllä monivetoa kertaakaan. Joskus mä oon sanonut monivedosta silleen, että 1 kohde on väärin, siitä on jotain tullut, mutta en ole saanut kunnollakin monivetoa. Tosin mä en ole kyllä paljon pelannutkaan. Mun mielestä se on pirun vaikea peli. Mutta jotkut osaa senkin. Tietäjät tietää ja niin edespäin. Ei ole sitä osaamisen taitoa monivetoon kyllä, ei niin kuin millään. Aki, sä oot muistaa, laitan 7 euroa. Joo, katsotaan miten käy. Yritetään ottaa juhannusrahat. Mutta joo, ei tässä mitään muuta. Kiitos teille kaikille ja katsotaan saadaanko Akin kanssa peleistä jotain. Ja tietysti toivon teille kaikille muillekin pelionnea, jos pelaat.